selustaa vielä. Ei kun ei. Ei käy. Kumpi näkee eka toisensa tosta tiedolla vai mettäsaileva. Nyt on tuolla Blueforilla helpompi. Joo, se on paikoillaan. Joo, nyt näkee taas. Ei, kun se käytti syöttinä sitä. Ammu! Näkeekö? Näe sitä, ei nää. Mut missä se Nilsson? Kyllähän sen pitäis. Ai vittu, Nilsson on nyt vähän väärässä paikassa. Se näkis ton vaunun menikö taas vaunu katolleen vittu? Ei, kun te törmäsitte johonkin ja sä oot vissiin haavoittu joku, et jotain vissiin mua perseeseen. Tähtääks Bluefori vielä? Ei, Blueforin vaunu. Blueforin vaunu. Ei. Bluefori menee vaan. Nyt lähtee. Tulta! Mitä? Ei oo vieläkään nähnyt sitä. Fail. Miestä kuoli. Kipi! Tuliko nauhalle tein? Saihan joku tän nauhalle. Mitä Laskempaa tuuria. Mitä vittua? Selvästi Armajoolassa oli vasta. Mitä vittua siinä kävi? Ajoit tekee. Pakko kyllä sanoa, Saunataistelu 2.